Marraskuussa vuonna 1939 alkoi talvisota, jossa Suomi taisteli ylivoimaista vihollista vastaan heikoin varustein. Yksi suurimmista ja merkittävimmistä taisteluista käytiin Raatteen tiellä vuoden 1940 alussa. Puna-armeijan 44. divisioona aikoi katkaista Suomen kahtia maan kapeimmasta kohdasta. Paraatimarssi Suomen läpi muuttui kuitenkin nopeasti painajaiseksi. Raattentien taistelu on yksi Suomen historian käännekohta, joka on oikeutetusti tullut osaksi Suomen kansallista mytologiaa. Muutamassa vuorokaudessa suomalaiset korpisoturit löivät kokonaisen neuvostodivisioonan Kainuun Raatteentiellä. Suomalaisten taistelustrategia perustui niin sanottuun mottitaktiikkaan, jossa korpisoturit yön turvin piirittivät vihollisen ja hajottivat divisioonan useisiin pieniin osiin. Ilman huoltoa jääneet neuvostojoukot kärsivät kylmyydestä ja ruoan puutteesta. Uupunut vihollinen lyötiin usein viimeiseen mieheen asti. Suomalaisten menetelmä oli raaka, mutta tehokas ylivoimaista vihollista vastaan. Raatteentien voitot olivat merkittäviä Suomen sotatilanteen kannalta. Neuvostoliittolaisia kaatui tuhansittain ja sotasaalis oli huomattavan suuri. Kuitenkin myös moni suomalainen maksoi isänmaan puolesta kalleimman mahdollisen hinnan. Suurimpien taisteluiden päätyttyä Raatteentien alue täytyi puhdistaa vielä elävistä neuvostosotilaista. 17-vuotiaana vapaaehtoisena rintamalle lähtenyt Niilo Haikola näki kaiken tämän omin silmin. No joo, sehän oli miehet oli kutsuttu kertausharjoituksiin ja sitä jo, minäkin olin siinä suojeluskunnan poikaosastossa ollut useamman vuoden ja sitten kun 17 vuotta täytti, niin voi liittyä suojeluskuntaan sitten oikein. Piti se alokaskurssi kestää viikon. Se alkoi maanantaina aina puhetta seuraavana päivänä loppuun. Sota alkoi perjantai, muistelen, että se oli perjantai-päivä, kun sota alkoi. Ja no meillä se kurssi jatkui vielä ja sitten oli puhe, että sunnuntaina tehdään Kannuksen kirkossa vala ja kurssi loppuu siihen sitten, että jokainen lähtee kotiin. Niin sunnuntai-aamuna ilmoitettiin, että nyt saa jokainen lähteä kotiin ja millä konstilla pääsee vaan. Niitä jo poikia lähti heti kun sota alkoi, niin vapaaehtoisena ne tuli tänne Ouluun ensin ja siellä ilmoittautuvat ja sitten niitä jaettiin tänne ympäri Pohjois-Suomea. Minä tulin näiden papereiden mukaan näkyy olevan, että noin 14. päivä Kajaanissa ilmoittautunut sitten. Minä jouduin semmoiseen koiraporukkaan, sotakoiraporukkaan. Siinä oli 6 siinä koiraporukassa ja 6 koiraa oli ja ne oli valtion koiria. Taistelu kesti, ne tavallaan alkoi niin kuin vuoden vaihteessa tässä se mottien purku. Minä olin silloin Hyrysalmella tulossa, ilmoittauduin Hyrysalmella. Se oli varmaan silloin uuden vuoden aattona. Minä en tarkkaan voi sitä oikein sanoa, mutta minun mielestä se oli uuden vuoden aatto, kun me Kajaanista illalla lähdettiin meitä tuomaan 2 miestä ja 2 koiraa. Ja oltiin silloin illalla melko myöhällä tuossa Hyrysalmen kirkolla. Ja siinä kirkon luona meidän piti toisella puolen tietä on se, mikähän Niemelä on, mikä se talo on, se on nytkin se talo pystyssä ja siinä oli kyllä siinä talon vieressä riihi siihen aikaan vielä. Niin siinä talossa piti ilmoittautua silloin illalla ja siellä oli yksi joukkue, oli näitä sotapoliiseja, oli se Eino Kaipasen porukasta siinä ja sattui vielä semmoinen tapaus, että sitten siinä yksi
tuttava sanoi, että siellä tuossa talon riihessä, niin siinä on yksi meidän pitäjän mieskin kaatuneena, yksi Urho Joensuu. Se oli tässä Haukeperässä kaatunut ja tuotu jo. Siinä ensimmäinen kotikylän mies nähtiin. Se käytiin siinä riihessä katsomassa vielä. Siinä meni 2 yötäköhän siinä meni Hyrysavannalla, kun sieltä lähdettiin sitten meitä tuomaan tänne. Siinä oli autossa oli yksi joukkue, oli niitä sotapoliiseja ja me oltiin sitten 2 koiramiestä kanssa siinä mukana. Tuotiin tästä Haukeperästä, tultiin tuohon Haukeperän jäälle, ajettiin ja siitä meni sitten huoltotie tuonne Haukeperän perukkaan ja sinne lähelle Raatteen tietä lähelle Haukilaa. Ja hiihtämällä sieltä jatkettiin ja noustiin sitten ihan lähelle siihen Raatteen porttiin ja pikkusen muutama 100 metriä sitä Raatteen portista tänne päin, niin siinä tultiin siihen Raatteen tien varteen ja elämäni 2 kylmintä yötä viettänyt ne ensimmäiset yöt sitten ison kuusen juurella. Se ei muuta ollut suojaa muuta kuin siellä kuusen alla oltiin. Siinä oli semmoista pikkukahinaa vielä muutama päivä sitten. Ei oikein semmoista suurempaa enää. Mutta semmoista ammuntaa puoliin ja toisiin ja aina välillä venäläisillähän niitä nyt oli jotakin isompaakin asetta, että ne jysäytti, mutta ei ihan siinä lähellä, että ne sieltä kauempaa jostakin ampuvat, vaan että se oli enimmäkseen semmoista kiväärityttöä.